jääskeläinen Donner. Joo, paitsi että olen aivan samaa mieltä kuin Ville Niinistö, hän sen sanoi, mutta totean vaan sen, että vielä kerran muulin yksinkertaisuudella, että olemme osa Eurooppaa ja Euroopan kehitys vaikuttaa meihin. Ja se on minusta yhtä tärkeää aina korostaa. Eero Heinäluoma. Euroopan kehitys vaikuttaa meihin, mutta se ei tarkoita sitä, että sillä perusteltaisiin se, että suomalaisten veronmaksajien rahat käytetään Saksan ja Ranskan isojen riskejä ottaneiden pankkien pelastamiseen. Jos tässä olisi kysymys Donnerin omista rahoista, niin ei hän olisi niitä sinne Eurooppaan viemässä sen perusteella, että olemme osa Eurooppaa. Kyllä veronmaksajien rahan käyttöön pitää suhtautua äärimmäisen vakavasti. Pulmahan tässä on, että tämä ei ratkea sillä, että rahaa viedään. Silloin kun Kreikka-päätös tehtiin, sanottiin, että se on ainutkertainen. Sitten tuli marraskuussa Irlanti, nyt tulee Portugali. Tämä jatkuu ja jatkuu. Tosiasia on, että Kreikan osalta kaikkialla Suomen rajan ulkopuolella kerrotaan, että Kreikka ei tule maksamaan näitä velkoja. Se on muualla jo tosiasia. Täällä sitä yritetään salata yli vaalien. Ja kun tullaan siihen tosiasiaan, että Kreikka ei pysty maksamaan, sitten alkaa suomalaisen veronmaksajan tappiot realisoitua. Tämä pitäisi sanoa ääneen ja lopettaa tämä kehitys sillä, että pankkien vastuu toteutetaan. Muutama puheenvuoro vielä tähän, Jouko Jääskeläinen. Ei vaan talousmies. Nyt on pakko Eero Heinäluoma muistuttaa siitä, että me lähdimme euroon nimenomaan sosiaalidemokraattien johdolla suorastaan riemurinnoin, ei sallittu kansanäänestystä, yksinkertaisella enemmistöllä mentiin, että eihän tämä nyt kaikki ihan yllättäen ole tullut. Kyllähän näitä vaaroja tiedettiin jo mentäessä, mutta siis kaikkein suurin ongelma tästä tulee, että nyt vaaditaan entistä enemmän keskitettyä päätöksentekoa tämän jälkeen ja tämän myötä. Ja silloin me olemme kyllä liittovaltiossa ihan oikeasti. Tässä olen niin Donnerin kanssa ihan eri mieltä. Se ei ole varmasti meidän etu, tai jos hän on sitä mieltä, en tiedä mitä mieltä olet. Keskitetty päätöksenteko ei ole meidän eikä Euroopan etu. Ja kolmanneksi vielä, nyt on pidettävä huolta siitä, että me emme itse velkaannu, koska kukaan ei huolehti meidän asioista. Kreikan tie voi olla meidänkin tie, jos emme omasta velkaantumisesta pidä kiinni. Tämä on avainkysymys. Niin, taitaa tässä porukassa nyt olla ainoita tuo Jörg Donnerin kanssa, jotka oltiin 90-luvun alussa Suomessa, kun käsiteltiin pankkikriisiä. Ja kyllähän silloin oli tämä sama keskustelu, sama ongelma. Silloin omistajat päästettiin vastuusta. Jotakin pitää virheistä oppia. Ja minusta se oppi on, että pitää olla tarpeeksi tiukka. Ei voi olla niin, että tässä tapauksessa Portugalin kansa maksaa tai Kreikan kansa maksaa. Se köyhin kansanosa maksaa ja aivan samalla lailla Suomessa. Nyt pitää ottaa omistajat mukaan tähän vastuunkantoon ja panna myös heidät maksaa omat riskinsä. Tähän aiheeseen vielä puheenvuorot Havansille, Lehtomäelle, Niinistölle ja Virkkuselle. Aloitetaan Erkki Havansi perussuomalaiselta. No kun Donner tässä on tuonut esiin syytteitä yksisilmäisyydestä ja nationalismista, niin sanoisin vaan, että meillä on lähellä esimerkiksi tällaisia maita kuin Tanska ja Norja, jotka minusta ovat hoitaneet asiansa fiksusti ja eivät ole millään tavalla sisäänpäin käpertyneitä nationalistisia maita. Paula Lehtomäki. Niin kyllä virheistä on opittu, että Euroopan unionissa valmistellaan nyt tätä pysyvää mekanismia, jossa muun muassa tämä sijoittajien vastuu on tulossa. Ja kysymys on aika paljon sitten niistä riskeistä, jotka liittyvät äkkinäisiin muutoksiin. Ja tässä vakauden ylläpitäminen on Suomenkin kannalta tärkeää. Se on aivan totta, että tämä pitkässä juoksussa ratkeaa vain sillä, että eurooppalaiset maat, muutkin kuin ne, jotka ovat nyt vaikeuksissa, niin todella saattavat taloutensa sellaiselle kestävälle polulle, jota voidaan pitkäjänteisesti kulkea. Ville Niinistö. Rahoitusmarkkinoiden yleiset ongelmat, kun laitetaan kuntoon, niin silloin ehkäistä, että tällaista ei tule jatkossa. Ja se, mitä pitää koko ajan nyt muistaa on kuitenkin, että nämä julkiset tukiratkaisut on viimesijainen keino, ja koko ajan näitä kriisimaita pitää tukea siinä, että ensisijaisesti markkinoilta lainaa, ensisijaisesti sopeuttamisratkaisuja, ensisijaisesti saneerataan yksityisiä pankkeja jo nyt, ja näin on jo toimittu. Ja kyllä se on selvää myös, että julkiset muskelit alkaa olla raja-aika pian vastassa, että pitää myös antaa signaali, että vastuu on ensisijaisesti yksityisillä markkinoilla laittaa nämä asiat. Henna Virkkunen. Kun Eero Heinäluoma sanoo, että pitää antaa pankkiromahduksen toteutua, niin samalla hänen pitää kyllä tuoda esiin se, että se tarkoittaa sitä, että suomalaiset eläkerahastot menettää omia sijoituksiaan. Suomi tulee menettämään rajusti verotuloja, jos vienti tyrehtyy, ja meillä ei enää tässä tilanteessa ole varaa elvyttää samalla tavalla kuin 2 vuotta sitten. Eli tämä tulee todella rajusti näkymään meidän kansantaloudessa, ja se on kokoomuksen mielestä liian suuri riski, mitä ei haluta ottaa. Tähän täytyy kyllä sanoa, että näinhän minä en sanonut, niin kuin kaikki kuulijatkin tietävät. Minä sanon, että pankit annetaan romahtaa. Olennaistahan on, sen sanoo taloustieteilijätkin, että ne maat, jossa pankit joutuisivat vaikeuksiin, joita ei todellakaan kovin montaa ole Portugalin sijoitusten takia, Suomessa ei ketään, tämä ei koske suomalaisia pankkeja eikä eläkeyhtiöitä,
niin sitten jos niillä on tuen tarve, se annetaan avoimesti. Saksa ja Ranskan valtio antaa ja vaatii osakkeita vastapainoksi. Nyt tämä tuki menee ilmaiseksi. Kiitoksia tästä keskustelusta. Mennään eteenpäin ja mennään kotimaan asioihin, työllisyysasteeseen.